Annun autotallissa tapahtuu osa 3. Täällä on työkalut ihan levällä ja kaikki saatamme sulla. Täällä on pistänyt vähän valoa sattuna. No niin, täältä valomestari. Sähkömiehen. Sähkömiehen helvetti. Täällä on kun saatana auto korjaamu saatana. Mitä täällä on? Takarengas. Vai eturengas? Eturengas on toinen varmaan. Takarengas. Eturengas, juu. Eturengas? Juu. Tuonne joku polttimokin vielä. Ei, kutupalot, kutupalot sinne. Punainen sinne heti. Kato, tää kävi hyvin. Meillä heti se roski, mulla oli toi vaseliinipurkki tuossa tässä alla. Ja pistin sivujalla, ettei yhtäkkiä kun... Vittu ryskä, kaikki vaseliinit sieltä satanan pullosta irti. Joo, vittu, siellä onkaan paskaa valossa. En tota... Se on tän näköinen se. Annanko sen avaamme sieltä? Ah. Tuossa on se toinen. Tuo auko sen purkaan tuota sisältä. Joo. No nyt toimii kuvaa. Nyt toimii. Homma toimii. Niin, mutta kun lähdetään, päästään mökille ryyppään. Näin, lähdetään ryyppäämään. Näin kuvia tunnemmin.